Täällä ollaan aurinkoisessa Etelä-Puolassa 5-6 kilsaatosta Tsekin rajalta Slarska Porebassa leirillä. Kello on nyt palttia rallaa pikkasen vailla 10 aamulla. Ja tästä lähdetään Likkaan kanssa tekemään ylämäkiharjoitusta, jonka sisältöä ei tosin ole paljastettu etukäteen, mutta kun että kyse on pitkistä ylämäkivedoista. No ei se mitään. Paikallisella tavalla asiat tehdään ja suoritetaan, kuten tehtiin myös tänä aamuna, kun kerrottiin, että aamupala on kello 8. Hotellissa kuitenkin asutaan, joten minä, sorry I'm late, luonnollisesti ajattelin, että sinne voi mennä sitten kun haluaa. Okei, olin 25 yli 8 aamupalalla ja jouduin punnertaan 10 kertaa, kun olin myöhässä. Täytyy olla tarkkana. Kohta mennään, katsotaan minkälainen reeni on tulossa. Please.
setti tehty, aika tiukka oli ylämäki ja treeni muutenkin, mutta hyvää vääntöä, hyvää jaksamista. Ja minulla vähän kiusallista polvivaivaa, eli illalla poljetaan kuntopyörää, samaten huominen pitkä lenkki. Ei välttämättä niin virittävää tämmöisillä reissuilla, mutta minkäs teet. Mutta tänään saatiin hyvästi tehtyä, katsotaan mitä tulossa ensi viikolla.